Haluatko sä isot ja vahvat lihakset sekä alhaisemman rasvaprosentin? No tää on aika hölmö kysymys, koska kaikkea mistä todellisuudessa halutaan. Joten nyt korvat höyrylle, nenän sieraimet auki ja kuuntele mua tai yksi minuutti, koska mulla on erittäin tärkeää informaatiota just sulle. Mun biossa on linkki pakettitarjoukseen, josta saat yli 10 treeniohjelmaa ja yli 30 ruokavaliota itsellesi loppuiäksi. Kyllä, kuulit oikein. Näitä ohjelmia sä voit käyttää vielä seuraavat 30 vuotta. Löytyy treeniohjelmia ihan aloittelijasta pro-tason ohjelmaan, jota minä itsekin käytän. Näillä treeniohjelmilla mä olen itse asiassa luonut mun oman fysiikan ja näitä treeniohjelmia mä olen käyttänyt viimeisen 15 vuoden ajan. Löytyy ohjelmia muun muassa kovaydymässä 1, kovaydymässä 2, jotka on erittäin brutaaleita, korkean volyymin, lihasmassaa kasvattavia treeniohjelmia. Löytyy kovaydyn diettiä, joka on diettiohjelma ilman lihaa sekä gluteenia. Löytyy muun muassa carb cycling diettiohjelma, jolla saat erittäin näppärän keskivartalon 9 viikossa. Löytyy ketosidiettiä. Löytyy muun muassa Dorian Yatesin high intensity training method, joka on varmaan brutaalein treeniohjelma lihasmassan kasvattamiseen. Se ei sovi kaikille, mutta jos sä oot kova treenaaja, niin siinä on sulla yksi tosi tehokas ohjelma. Löytyy muun muassa käsien kasvatusohjelmia, kädet kasvu 2 ja 3, jos sä oot kasvattaa isommat kädet. Löytyy pohkeiden kasvattamisen erikoistekniikkaohjelma. Löytyy voimatasojen kasvattamisen oma ohjelma, muun muassa kovaudin voimaohjelma, jolla sä voit kehittää sun penkkiä, kyykkyjä ja maastavetotuloksia erittäin korkealle 6 viikossa. Tsekkaa mun biosta linkki. Vain hintaan 89 €, saat nämä kaikki treenihommat itsellesi loppujääksi ja säästät yli 400 € kaiken kaikkiaan tästä linkistä.